Viturco yritysten, tutkimuslaitosten ja julkisen sektorin yhteinen osaamiskeskus. Tätä ylläpitää Turun ammattikorkeakoulu. Tässä tutkimusympäristössä keskitymme virtuaalitodellisuuteen, lisättyyn todellisuuteen sekä tekoälytutkimukseen. Kun yritykset lähtevät eteenpäin digitalisaatiossa, joutuvat ottamaan riskejä ja tekemään paljon investointeja. Digitalisaatiolla pystytään vastaamaan tulevaisuuden haasteisiin. Otetaan vaikka koulutussektori esimerkiksi. Meillä on haasteita osaamisen tunnistamisessa, perehdyttämisessä ja ammattitaidon ylläpidossa. Meillä on alan viimeisintä teknologiaa tarjolla näiden investointien myötä. Pystytään tällä konstilla vahvistamaan suomalaista kilpailukykyä. Meillä on tarjolla erikoislaseja ihmisten käyttäytymisen tutkimiseen, 3D-mallintamiseen kustannustehokkaasti, tarkasti. Ja sitten on laitteita, joilla pystytään tekemään massiivisia testejä isoilla testijoukolla yhtä aikaa. Meillä on myös tällainen virtuaalinen treenauskeskus. Tämä mahdollistaa työntekijöiden testaustoiminnan paikan päällä lisättyä todellisuutta käyttäen sekä etänä virtuaalitodellisuutta käyttäen. Me onnistuttu osoittamaan, että virtuaalitodellisuus on tehokas tapa oppia. Virtuaalitodellisuuteen pystytään rakentamaan erilaisia treenausskenaarioita, mitä todellisessa maailmassa ei pystyttäisi kokemaan. Tästä on sitten esimerkkinä useampia kansainvälisiä palkintoja. Tehdään yhteistyötä niin pienten kuin isojen toimijoiden kanssa. Katsotaan, onko se ensimmäisenä opiskelijaprojekti vai opinnäytetyö, vai edetäänkö suoraan johonkin TKI-hankkeisiin ja palvelutoimintaan. Ottakaa yhteyttä.